Mä en tiedä, mikä tää video on, mutta mä aloitan, että se on jännä, koska mä näin, että se lukee valta, niin mä olin silleen, vau, ok. Päästäänkö me kuulemaan Jalliksen näkemyksiä Foucault'n filosofiasta, mutta ei varmaan. Kuunnelkaa mua tarkkaan nytte. Nyt mä kerron kokemuksista, mitä mä oon itse kokenut. Mä haluan puhua vallasta. Wow. Kun mä olin nuori ja tein kaiken maailman projekteja ja olin puheenjohtajana, omistin firmoja, mä käytin valtaani. Mä tein kaikki päätökset yksin ja joskus mä olin jopa malttamaton kuuntelemaan muita. Ois kannattanut kuunnella. Koska mä kuvittelin, että mä tiedän kaiken ja mä pystyn tekemään kaikki päätökset. No onneksi tämä selkeästi on muuttunut yhtään Jalliksen kanssa tänä päivänä. Yksi. Se oli bisneksessä, se oli urheilussa, se oli kaikissa. Mä käytin valtaani. Tietysti mitä olisi kannattanut tehdä, olisi oikeasti kannattanut kuunnella muita ihmisiä enemmän. Ja sen mä oon tajunnut vasta myöhemmällä iällä. Kertooko se nyt, että se sen takia miettii, että se haluaisi enemmän demokratiaa työpaikoilla, mutta voitaisiin tehdä enemmän semmoisia järjestelmiä, missä yksilöllä ei ole vaan valtaa sanoa, että tee näin, koska mä sanon niin, vaan niiden pitäisi oikeasti neuvotella toistensa kanssa yhteistä päämäärää kohti. Mä oon ihan varma, että Jallis sanoo tässä seuraavaksi. Kuunnellaan. Et kannattaa kuunnella ihmisiä. Okay. Ja se ei auta, että kuuntelee. Pitää myös käyttää hyväkseen niitä tietoja, mitä ihmisillä on. Koska totta kai isompi määrä ihmisiä antaa parempaa tietoa sulle, kun sä kuvittelet itse tietoa. Mm-hmm. Vähän tää sokaisi mua tää yksinpurjehdus, koska... Aha. No ehkä sit laitan yksinpurjehdusjutun jälkeen, joka jallistuu koko ajan esille joka ikisessä asiassa. Siellä mä joudun päättää kaikki asiat yksin. Mä annan hyvän esimerkin. Nykyään on yrityksiä, jossa toimitusjohtaja toimii joukkueen johtaja. Ja se antaa niiden ihmisten siinä tehdä päätöksiä. Eli se... niin se antaa niiden tehdä päätöksiä. Jos sä oot toimitusjohtajan roolissa, niin sulla on silti systemaattinen mandaatti sanoa vaan sille ei kiinnosta. Oot missä tahansa tilanteessa ollut vaan sä, että haistakaa vittu. Että tämä menee ehkä sitten siihen, mikä on niinku tämmöinen, niinku sinun aivosit liberalismissa. Eli just se, että toimitusjohtajat, niin totta kai niillä on tämmöistä valtaa, että ne voi vaan tehdä asioita, mutta ne voi olla myös tekemättä sitä. Sitten mä sanoin, okei. No mitäs meillä on sitten semmoinen systeemi, että niillä ei olisi ollenkaan systemaattisella tasolla sitä valtaa ollenkaan. Sitten mä vaan se, että ei näin voi mennä. Sitten mä sanoin, miksei. No koska jos on paha toimitusjohtaja, mitä tämä meni sitä esimerkkiä? Jos on hyvä toimitusjohtaja, niin se voisi toimia, mutta sitten mitä jos se kollektiivi on paha, niin kuka estäisi sen pahan kollektiivin? Ja sitten mä sanoin, no okei, voi kollektiivisesti ryhmä olla paha, mutta se on epätodennäköisempää kuin se, että yksittäinen yksilö, koska yleensä valta korruptoi yksilö, että meillä on hyvin paljon näyttöä siitä historiassa ja siinä, mitä maailma toimii. Niin, mutta yleensä yksilöt voi olla hyviä. Mä sanoin, niin, mutta niin myös kollektiivit voi olla hyviä. Ja sitten on silleen, ei, mutta kollektiivi paha. Ja sitten se on se, mitä? Hänkö kertoo hallitukselle, että kuunnelkaa mua yksi euro vetoa? Se olla sekin. Se ei tee yksin mitään päätöksiä, vaan se luottaa siihen. Se on niin kuin joukkueen johtaja hoitaa hyvän hengen. Se on tulevaisuuden visio tänä päivänä. Yrityksissä, kun nämä vanhat johtajat lähtee, niin tulee uusi yrityskulttuuri. Kyllä. Se puhuu yhä johtajasta. Niitä vanhoja johtajia vielä on, jotka kuvittelee päättävänsä kaiken itse. Mutta kun tulee uusi kulttuuri, niin ne tulee muuttamaan tätä. Ruotsissahan tämä on ihan erilaista. Sä et voi tehdä päätöstä, jos sä et saa henkilökuntaa mukaan, ja ne on mukana tekemässä sitä päätöstä. Niin pitää käydä myös täällä. Ja viimeiseksi mä haluan puhua politiikasta. No, mä toivon, että Jallis puhuu tässä demokraattisesta työpaikasta, mitä tehdään. Toivotaan näin. Tännäköisesti ei, mutta toivotaan. Koska siis kyllähän mäkin näen, että esimerkiksi tämmöisessä työpaikassa, joka toimii horisontaalisella tasolla sillä, että kellään yksilöllä ei ole valtaa muiden yli, niin kyllä mäkin näen, että siellä on niin sanottuja joukkueenjohtajia. Mä ehkä kutsuisin niitä mieluummin vaikka fasilitaattoreiksi tai miksi tahansa muuksi. Eli joku, joka pitää huolta siitä kokonaisuudesta.
koska tota, yleensä jos sulla on isompia projekteja, niin jonkun pitää huolta sit kokonaisuudesta. Mä oon tehnyt tuotantojuttuja, niin mä tiedän tosi hyvin, että jonkun pitää olla se tuottaja, joka pitää huolen, että siellä on tyypit, siellä on kuvaajat ja siellä on juontajat ja kaikki muut tietyssä paikassa, ja sä tiedät, mitä siitä pitää tulla ulos, ja sit niin kun sanot, että hei, kuvaa ja tee tätä, ja sitten sä sanot niille juontajille, että hei, valmistele nämä kysymykset, tee tätä ja niin edespäin ja niin edespäin. Mutta tota, siinä on se, että kaikki tekee sitä samaa projektia yhteisymmärryksessä. Että mä en yhtäkkiä vaikka ala sanoa sille kuvaajalle, että hei, sä et saa käyttää sun näkemystä tässä kuvaamisesta ja muuta. Toki jos mä nyt olisin ohjaaja, niin totta kai sitten siinä ohjaaja voi alkaa vaikuttaa tämmöisiä, koska ohjaajilla on se niin kuin, taiteellinen visio siitä, mitä tapahtuu ja muuta. Mutta tota, se, että sulla on mandaatti tai sulla on jonkunnäköinen titteli tai muu, missä sä voit aina vedota loppujen lopuksi siihen. Että joo, sä oot joukkueenjohtajana ja sit sä oot silleen, niin kuin, että mua alkaa vaan vituttaa nämä tyypit. Mä oon silleen, että nyt me tehdään näin. Sitten mä oon silleen, että ei tehdä. Sitten mä oon silleen, että te saatte kaikki potkut, jos te ette tee näin. Niin se on sitä dominaatiota. Se on sitä, mikä on sitä vallankäyttöä siinä mielessä. Yksilön vallankäyttöä. Mutta siinä rakenteessa, mikä mulla olisi, niin olisi se, että näin ei voi tapahtua, mutta se, että niillä kaikilla on totta kai syy, kun ne tekee yhteistä projektia, yhteistä työtä, niin haluaa nähdä se menevän loppuun asti. Niin ei ne kaikki ole vaan silleen, lolla ei kiinnosta työntekoa, haistakaa paskaa, lähde pois. Vaan oletukselle, että ne on tullut töihin sinne, ne haluaa tehdä niitä töitä. Mutta tämä on se, mikä on aina vaikea saada ihmisillä jotenkin hakattua päähän, että ei ole olemassa mitään systeemiä, joka tuottaa täydellisiä lopputuloksia. Että sulla on vaan systeemiä, joka luo taipumuksia parempiin lopputuloksiin. Siis sillä on taipumuksia, sillä on todennäköisyyksiä. Se on vähän sama asia kuin pokerissa. Sulla voi olla vaikka aloituksessa, mitä täältä tuleekaan. Itse asiassa aika hyvä tuommoinen Texas Hold'em aloitus, eli tota, kunkku ja rouva. Kunkku ja rouva. Niin tota, tämä on aika hyvä aloitus, niin tämä on vähän sama asia, mutta se mun systeemi on sillä, että tämä on hyvä aloituskäsi. Tietyllä tavalla. Totta kai se voi silti johtaa siihen, että Riveristä tulee paska lopputulosta tai jotain muuta, mutta siis tämä on se pointti. Koska mä jotenkin vituttaa se, että jonkun älyllinen kapasiteetti riittää siihen, että se on sillä, no mitä jos tapahtuu huono asia X? Ja sitten mä sanoin, että niin, mutta se huono asia X voi tapahtua kaikissa systeemissä. Tota, haluaisi kertoa jonkun ongelman siinä systeemissä itessä. Koska siellä se on vielä törkeämpää. Siellä yhdet ihmiset päättää koko asiasta. Ne päättää kaikesta. Ja valta turmelee. Siitä ei ole mitään hyötyä kenellekään. Se on syy. Samaa mieltä. Onko tämä nyt sillä, että Jallis on yhtäkkiä anarkisti? Oho, no hupsista. Mutta alkaa simppaa nyt tätä Jallista. Mä en tiennytkään, että se on anarkisti. Miksi mä perustin Liike Nytin? Mä haluan, että ihmiset on mukana päättämässä. Miettikää Sipi. Tässä, että se on Liike Nyt, niin mä voisin olla aika varma, että hetkinen, mä en itse tiedä, minkälainen Liike Nytin toi rakenne on. Joku mainitsi jostain. Mulla on vähän se, että mä joskus jaksat tutustua asioihin, jotka on niin meemejä, että mä oon niin tosi epärelevantteja. Mutta tota... Perustajia, Empuske, Jumera. Näin, niin mä unohdin tämän kokonaan. Mä en voi nauraa, jos mä näen teidän poskeja junkereissa on mukana. Lol, se Edukoskin etroron sitten. Okay, eikö tää nyt mistään mitään? Vahvistille Euroopassa kokoomukset, joo, ok. Kertoo näkemystä ristiriidat puolet sekä puolijohdon autoritaarisuuden. Ehkä Jallis onkin. Terve vaan, Fredis. Ehkä Jallis onkin kunnon anarkosyndikalisti, että se haluaa perustaa syndikalistiset yritykset. Mä vähän epäilen tätä, mutta ehkä mä voin yllättyä tämän asian suhteen. Mutta joo. No, tämä on myös semmoinen, että nämä tyyppi puhuu sen verran yleisellä tasolla, niin, mutta siis, mun mielestä, tämä on ehkä eniten mun mielestä, mikä on ollut mulle miellyttävintä kuunnella, mutta mä tota, niin kuin tuossa videolla, mitä Jallis on puhunut, mutta tota, mulla on vaan siis fiilis, että täälläkin on niin kuin johtoa, puheenjohtajat. Että tota, mutta en mä tiedä, riippuu mitä sä nyt sitten organisoit.
Sipilää, Soiniin. Ne on ollut itse päättämässä asioista, ne ei ole kuunnellut ihmisiä niin paljon kuin pitäisi kuunnella. Ja sitten kun ne lähtee sieltä, niin minkälainen maine niillä on. Ja puolueet on ihan samanlaisia. Ei ne kuuntele edes omia jäseniään. Ihmisiä pitää kuunnella. On helpompi tehdä päätös, jos on selkänoja, mitä vastaan tehdään se päätös ja kuunnellaan ihmisiä. Siksi me ollaan perustettu liike nyt, että me kuunneltaisiin ihmisiä. Ja jos ihmiset haluaa olla mukana päättämässä, niin ne saa olla. Mä oon tajunnut sen, että ihmisiä pitää kuunnella. Ja ei vaan kuunnella, vaan myös ottaa opiksi ja ne ihmiset saa olla mukana päättämässä. Ja vähän semmoista, että ihmisiä kannattaa kuunnella. Ok. Kiitos tästä viisaudesta. Anarkisti Jallis Arkema. Se on ainoa tapa, millä tämä maailma tulee tulevaisuudessa menestymään. Tämä muuttuu koko tämä systeemi. Me ei vaan tajuta sitä vielä, mutta tässä tulee seuraamaan iso muutos kaikilla iso aloilla. Muutos. Politiikassa, yrityselämässä, kaikkialla. Muistakaa. Tulkaa mukaan päättämään, silloin saamme parempia päätöksiä. Mä en käsittää, onko Jallis vaan tosi laiska vai onko se vaan, että se ei, niin kuin, joskus on sellaisia tyyppejä, jotka, joiden pitää antaa mielipide joka asiasta, mutta niillä ei oikeasti ole mitään kovin hyvää mielipidettä joka asiasta, niin sitten on silleen, että hei, ihmisiä kannattaa kuunnella, sitten vaan silleen, aijaa, kiva tietää, hei. Huomantavaa Ferrostriimillekin. Täällä on tosi hyvät energiatasot Jalliksen kanssa. Mä mietin, että mä otan oikeasti kohta mun teepaidan pois tästä riimessä, kun mä ollaan hikoilla aika ikävästi. Ja se siikinen paita tuntuu tosi ikävältä. Mutta se Ferrostriim, missä sit nyt sen, kun me päädyttiin siihen toppupäätelmään, että Jallis Arkimo on anarkisti. Että saatiin taas yksi liittymään Jungnerin seuraan. Kun ollaan oikeistolaisia tai siis ihmisiä, kun ollaan kyllä. Eikä nyt ole anarkistinen puolue. Totta kai. Eikö kaikki sitä tuo? Ja mä kyllä vaikka huomaamaan, että ne tuntuu olevan. Mä en tossa ollut enää mitään sanottavaa.